Viitakoskelta Saarijärvelle, niin olisi poikkitie, pikkuinen tie. Täällä on niin Hilmankoski ja Vuohijärvi oli tuossa muistaakseni. Tämmöistä tietä on ajanut vaikka pitkän pätkän ja en tiedä pitkään, kun tämä jatkuu. Saarijärvellä ollaan ja Matosalmen silta on tässä. Tää on uusi leiripaikka taas. Tää nyt ei ole kovin hyvä. Maasto on aika hirveitä. Löysin yhä tasaisen kohan tosta. Tässä on Saarijärvelle matkaa, ei ole kauhean montaa kilometriä. Oli vain poikki kuin 71 kilometriä. Tänään ajanut tuolta Viitasaaresta sieltä luonnonsuojelualueen kautta perkele yhtä mäkeä, imakavita ja hiekkaa. Ja hiekka tietää mäkeä ylös alas 70 kilometriä tänään, niin alkoi riittämään. Se on mistä vanha silta on ollut. Tuossa menee toi uusi nykyinen, mutta seuraavaksi Keuruun multia suuntaan. Aikallinen sadekuuro. On tämmösen P-paikan, parkkipaikan. Tää Keuruu ja Multion puolessa välissä ehkä suunnilleen. No, lepposen näköinen paikka. Päätivät te tässä uskotaan leirit. Uudessa leiripaikassa sadetta pitämässä. Sai just pystyy leiriin ja tuli ukkoskuuroja. Onneksi laitoit rapi. Nyt on viritetty tai jotenkin, mutta kunhan nyt on päälähestössä. Vähän vesipussejakin. Yritellä vielä uudestaan. Tässä on mun leiripaikkana sitten. Ukkoskuurot meni ohi jo. Tää on kunnon mettätietä. Olen Keuruulla ja huomasin tämmösen laivan täällä Rantsussa. Elias Lentrooti. Se varmaan näkyykin. Hieno näköinen siipiratas alus. Heippa kaikille. Tänään on iltapalaks siskomakkarakeittoa. Ja minä. Ja sitten mä oon Jämsästä tuonne Lahden suuntaan. Noin Lahti on 100 kilometriä matkaa ja tää on semmonen vuoren huippu, vai onks tää nyt mäki? Kun pitää nyt tää sitten taas onkin, mut ihan täällä päällä niin löytyy tämmönen metsätie ja siinä on kääntymispaikka. Nyt
mä sitten löysin täältä tasaisen kohan. Mä niitä 400 metriä sain työntää polkupyörää reilusti. 400-500 metriä ainakin niin mäkeä ylös, että päästän ne. Niin. Ihan hyvä paikka muuten, että ei paljon tuule nyt eikä sadakaan. Mutta semmoista tällä kertaa.